Jos se tuntuu se, että mä olisin mukaan yksinä. No älä nyt tommosia murehi. Tuuppas tänne Jumalan selittää. Jos sinulle tulee murheita, ajatuksia, mitä sä oot kääntyä puoleen, käänny minun puoleeni. Ja unohda sun vanhemmat. Siksi mä oon sun oikea isäs. Hei, mitä sä teet? Miksi sä osoitat minulle? Hei, mikä toi valo on? Mistä toi tulee? Juu. Mää. Voi äiti, auta. Kuka tää on? Sit mennään NYT nyt! Ei mulla ois pitäis aloitettu laulaa. Let's go! Se pianolla. Hyvä! Laulakaa senkin paskapää. Hyvä! Just noin! Hei, Miska! Herää, tuu kattoo! Naapuripihalla on taas hyvä pornoelokuva käynnissä. Ei mitään pornoelokuva kiinnosta. Läy, nuku, tää on niin hyvä, että pippelikin nousee pystyy. Tuu minä olen perkaapas. Ramp. Oi, kuinka syötti vauva. Joo, sä näytät niin läskiltä, joo, ihan valmis. Sä kulut neuvostoliippuun tilua. Mitä mä olin sanomassa? Terve. Just siitä mä olin sanomassa. Mikä täällä haisee? Hyi! Täällä se paska! Äkkiä pissaan! Vihdoin sinne penttee oksentamaan. Kulli on hyvää, kulli on hyvää. Maista. Kulli on hyvää, kulli on hyvää. Paskaa. Paska on hyvää, paska on hyvää. Paska on suolasta, paska on sinusta ja paska on makeaa! Mitä mä sanon nuille? Hei, kaverit, tulkaa katsoa, täällä on punainen kulli täällä. Tää siemennestettä, en tiedä, mutta tää on minun ainakin. Onko tuolla ketään? Ei, se on minun muuten se kulli. Ei, se on minun muuten, hei. Voi, te ootte syöttäjän alle, mutta sitten kun mä nousen Englannin valloille, niin te saatte banaaneja joka ikinen päivä. Banaana! Aivan, banaaneja. Te saatte potkut YouTubesta. Bottom. On nälkä, koska mä oon läski. Ja minä olen voimakas kuin Rocky. Jaa, ja mulla on hieno persi. Oho. Tos oli hauskaa. Mua on hauskaa.